valta, se huumaa pahemmin kuin kieli. Eikä sitä parannu ees vahvinkaan mieli, joten parempi on ottaa rauhallisesti, sillä jokainen douppi on viimeinen testi. Keho antaa anteeksi ja pääkin sen kestää. Arjen perusgrindissa synnit pois pestään. Kun kaikki katastrofiainekset on meillä jo käsissä, ja jumalakin messis vaikkei pistää nyt käsistä, niin joudutaan nyt keksiä, että mitä hän tehdä. No ainakin pallo haltuu ja rakkautta kehä, eli pakko on pelata loistava peli, ettei mällätä tätä, kun ei kelpaa seli. Ja jos me vielä huomennakin puhutaan tästä, niin ei olla opittu tämänkään tästä. Nyt on aika jo muuttaa tän elämän suuntaan. Te ootte niin hyviä vai pitääkö hut? Oi avaa jo mielessä ja katso nyt puuta. Me ollaan jo yhdessä, eik tarvita mut. Tää maailma on valmis ja tarjoo jo kaiken. Ei mitä sä haluut, me voitetaan vaikeet. Nisäkäs aivot, kun niittääkin tosta, kun asema laumassa paranee tosta. Toiset ne väittää, että ei tunnu missään, mut nöyryyden takana haluta lisää. Se on sitä elämän tiukinta draivi. Valta! Lisko aivojen haippi, kun yhelle mikä ei koskaan nyt riitä. Pakko saada taas itselle kaikki. Ja jos mietitte, että mistä tulee hyvänlaatuista striimiä levelin live-striimi tänään, niin se tulee sitten päälle. Poliisi määrää mielenosoituksen kääntymään. Poliisi määrää mielenosoituksen kääntymään. Ajautukaa. Poliisi on varautunut voimakkaan käyttöön. Paljon sulla meni aikaa tähän yhtään? Minkä puolet sä oot täällä? Aivan niin. Mä autan myös kaikkia
yrityksiä, suomalaisia, jotka on menettänyt omaisuutensa tässä koronakusetuksessa ja ihmisiä, jotka on menettänyt lähiomaisensa tai vammautunut näissä koronarokotuksissa, mitkä on rikollinen ihmiskoe. Mä otan jokaista ilmoitteeksi. Käykää seuraamassa Hyvää juridiikkaa, yhtykää kaikki rikosilmoituksiin ja koko kansaliikkeelle vaaditaan joka euro korvauksia valtiojohdolta. Sauli Niinistön koko omaisuus takavarikkoon, samoin Krista Kiurun ja Sanna Marinin, Anna-Maja Henrikssonin, Tuomas Pöystin, joka on valevalvoja, joka auttaa tässä rikollisessa verkoston toiminnassa. Ja kaikki nämä lausujalääkärit, Lasse Lehtonen, joka paikan Lasse, joka käy valehtelemassa mitä huvittaa. Ja sitten meillä on tämä kansakunnan tolvana Matti Tolvanen, joka virkamafian verkoston palveluksessa valehtelee just mitä pyydetään. Nyt nämä pellet vastuuseen. Ja auta suomalaisia hakemaan myös korvauksia. Seuratkaa mun juridiikkaa virkamafian sivulta, yhdytään rikosilmoituksiin. Kansa on nyt noussut ja kansa puhuu tästä lähtien. Niin ja virkamafia tottelee. Aplodit sille! Ja niille, jotka ei vielä tiedä, kuka mä oon, kaskettiin informoida, että olen Jaana Kavanius, pohjalainen 55-vuotias juristi, 7 lapsen äiti. Ja viimeisen päälle Suomen pelastaja, oikeustaistelija, perustan oikeusturva keskus ry. Käykää kaikki liittymässä ja yhdistetään voimat ja otetaan tämä maa meille, koska meille se kuuluu. Thank you.
house on the cold street. My money so long it doesn't know me. Just looking at my things like I'm bossy. Keep on!